Kaikille se ojun uloks täällä naista ja nervet uloa uuteen videon pariin ja tällä kertaa on... Miksi mä minä aina kieniä ulkona, kun tulee valinnut ja aina minä kielin suusta, mistä se sisällön on? Voi olla, että nää on johtunut mun vammaisuudesta, koska mulla on vamma, mulla on vaikea puhua välillä ja sit kun mä johon rupeen keskittymään esimerkiksi VV2-peliin keskittyy tai kirjoittamaan viesti, niin se kieli tulee aina tälleen ulos. Mä en tiedä miksi tulee. Ei oo täytyy hyväksyä se. Ei oo valita pistä se kieli sisään. Miksi kieli ulos? Miksi minä kieli? Niin. Vaikka mä pidän nimessäkin kieltä ulos, ulkona, niin älä ottako mitään huomiota siihen. Koska minä olen minä, entä muuksi muunu. Ja mä olenko oikeani pitänyt kieltäväni ulos, kun johonkin keskityn. Tai se johtuu tästä mun vammaisuudesta, tai puhumisesta, tai jotain muuta vastaavaa. Niin. Se ei ole vaan täytyy hyväksyä ja vittuilla siitäkin, että laita se kieli ulos. Innoittavan katteella, kun on kieli ulottuna. Tai, niin. No siinä on totuus tuli. Että miksi minä olen kieltä ulkona? Ei tunne tälle. En mä näytä teille kieltä, mut se tulee vaan väkisinkin ulos, kun keskityn johonkin. Vaikka pelaamiseen, niin tulee heti ulos. En mä tiedä miksi tulee, mutta se on aina tullut, että se kieli tulee ulos. Joo. Eikä tämä video olla tässä. Tykätkää, tilatkaa, kommentoi, jos on moikka.